taas molemmat on pukin särviä. Meillä oli lehmän kello kaulassa ja muut lehmät seurasi sitä sitten. Koska eläimillä on yleensä järjestys sellainen, että on johtajalehmä ja esimerkiksi johtaja yleensä. Ja paimen teesi aina sitten, missä karja liikkuu, kun tuo kelloääni kuuluu. Pitkällekin kuuluu varmaan. Ja kun ruokan tätä ruokuainetta hakkeen, niin on rymättyneen Röylästä yleensä huhtikuussa. Niin siellä on iso siellä rannassa, niin iso parkkipaikka, että se auto vieri ja 10 minuutin päässä kasvaa. Tai edellisvuonna ruokoja pystyn kuivana. Tämä on tällainen tyylis työkalu, kun koivu oksan. Jätetään se kalvo pois ja niin kuin näkyy, niin sieltä tulee ihan... Tämä haittaa niin paljon, että se ei soi ollenkaan, jos se jättää. Kun taas lapsena me tehtiin semmoinen, että puukon kanssa tuosta tehtiin, niin se kalvo oli ehe ja hyristi. Ja soi sitten. Se, että se pitää olla tähän asti suuhun, että tämä on tässä ääne, että se vapaasti värisee, kun tämä pää on tukittu. Niin ihan tohon asti suuhun, näin. Tässä on semmoinen ero nimittäin, että tämä on umpiluuta tämä lehmäsarvi. Mäkin pitää parata reikä tänne, mutta kyljäs tulosta, jos puuta pilattaa sinne. Parata reikä täältä. Kun taas sonniselle on sellainen, se katkaista vaan tästä, niin siellä on heti reikä. Ja aikana, kun oli suustalla ladattavia aseita, niin tämä ruutisarvi, niin se tehtiin aina lehmäsarvesta, koska se heti rittana sinne helpompi kuljettaa sen välillä.